Olisiko näin hyvä? En oo enää siellä. Suomen perseen eikä tuu takas tänne. No vituutta mä oon jo kaivoksessa, joten en tuu. No ei, läppää. Mitä nyt huumorita Juokasille on ollut? Niinhän sä sanot sen aina. Niinhän se sinne tiedä, mitä vittu nyt tuosten oli? Sähän sanot sen joka vitun videoja väliin. Ei! Älä nyt ammu mua, mä säikäin saa! Mä nyt tapaan! Tuu tänne nyt! Taistele niinku mies, satana! Tuu tänne ja kuole! Onko se mies? Ainakin kuoli! Vai nainen? Aivan sama, mutta mikä kuoli on, en mä tiedä. Et tiedä. Niinku mä tapoin sen jo. Oliko hyvin, kun mä tapoin sen? En mä tiedä, mikä se enää on. Voi kivihiilipäivä. Punakivipäivä siis. Se vihollinen ei ole laulun sitten, että osaatko jotain uuden, mä en osaa niitä yhtään tehdä. Hajotti se meidän venetaulu, että mä en osaa niitä sitten tehdä, että... Mitäs me sille tehdään? No ei nyt mitään. Taulu, jossa on vene. Ei, täydellisempi sappii niin. Voi punakivi. Olkaa jo hiljaa siellä ulkona. Me äänitetään joten turvattuna. Turpa kiinni! Ei ne kuole. Oliko se turpa kiinni? Kummaako ikää saa olla rauhassa joku huuta? Tää kyllä tää Suomen välillä tämmönen kummallinen maa, kun täällä ikäsana on rauhassa. No ei. Läppää. Jos on ainakin on sitä huumarin tai jotain verran. Ei oo. No ei sinä ikkä oo. Voi punakivipäivä. No. Täällä on punakiveä niin vitusti. Ai joo. Vitusti. Mä teen tälle kalastuspaikalle aitaa, että... Easy leveli. Mitä vittua sä siellä teet? Poran persettä! Kuuluu oikein tänne asti. Ootakoa te... Mä tein näitä vitun tikkuja. Vitun tikkuja? Niin! Herra isoveli. No kumman sen on isoveli, kun ei ymmärrä.
Mutsakin kattoo silleen. Mitä? Katoin jo. Nyt se sulattelee sen silleen, että lähtee höyryt päälle silleen. Hän ei saa syviä halvaukseen. Häh? Ei saa syviä halvaukseen, kun auto meni tuolla. Mä mietin, mistä tullut tommonen hivetin vesijääni. Mä ajattelin, että tulee hirviö pitää uutta äänä silleen. Kun nää ikkuna auki, niin auto meni tuolta. Niin. Kivihiiltä vaan löytyy. Vitusti. Voi muura ja haiset, saatana. Sitten mä tunnin mietin, mitä vittua on mä oon tekemässä. Hä? Hiljaisuuden tunne. Koittaa keskittyä rakentamaan. Vai mitä? Jep. Toimiko se kello? En tiedä, kun en oo siellä. se liikkuu se kello. Sitten se toimii. Koska se on tulossa se yö nyt, niin... Voitte tekin tarkistaa. En voi tarkistaa, koska mä oon kaivoksessa. No sitten kun sä tuut sieltä. Miten näin se nopeammin tänne arkkuun nää tavarat?
lumiota. Voi punakivi. Vie kaiken nöi tila. Oh shit. Ei mennä tuota kautta. Kiitos Sora. Labyrintti. Oi, tekin ahita tällä labyrintissä. Y on 11, eli syvyys. Tai joku tämmönen. Ai Y. Y. Y on 11. Mulla on ysä 8. Elikkä sä oot omassa. Niin. Joka meni aina välillä mun kaivokseenkin. Ja mikä meni sun läpi muuten kaivokseen? Sama asia. Periaatteessa. Tee mulkkero vittu. Varro säikäikö tunnelit tulee zombio. Tuolla saa hakee uutta syy kaivospaikkaa, kun on niin perset, kun menee sun läpi. Vai mitä? Aloittaa toisesta puolella. Mä näen sun väri. Elikkä oot lähellä. Vittu mä se saattaa syödä. Vittu kun on zombi pitää niin säikyttää silleen, kun ne tulee vaan sieltä silleen. Terve! Mun nimi on Juha. Silleen, noi. Ei tiedä, mikä sanoo. Oo vaikka Keijo. Oo vaikka Keijo, mä menen vittuun täältä. Niin. Nyt pystytään pyramidi. Jotun tekee. Musta ottaa tommosen, että mä muistan, että mä en halunnut mennä, kun mä oon käynyt siellä jo. Ja siellä ei oo enää mitään. Blokkaas. Mä laitan umpeen vai? Niin. Elikkä yksi tai kaksi teleporttia per sessi. Okei. Okay.
riippuen missä onkaan. Minulta loppu musiikki. Shit. Kivihakku loppu. Shit. Käytkö tuolla hakkaa nämä kivet pois? Ai ne vanhat. Eikö tuu kattoo, että äkkiä juoksi tänne muu. Huoneeseen jää. Mä laitan poikki ja paussi.